Moi! Ja tervetuloa tänne mun kanavalle. Minä olen Villatiikeri eli Taina. Ja nyt olisi tosiaan tarkoitus aloittaa tää 7 päivää 7 autossa part 3. Ja tosiaan joka päivä uusi neule aloitetaan. Ja mun alkuperäinen ajatus oli, että mä olisin aloittanut siitä kuusistohuivista. Mutta mä totesin, että koska viime yönä on nukahdettu 4 aikaa ja sittenkin heräilty aika monta kertaa, niin ehkä vaihdetaan vähän järjestystä. Ja nyt mun ajatus olisi, että tänään aloitan noin notsullapaset. Huomenna sitten on kuusistohuivin. En muuta muista, puhuinko äsken kuusistohuivista vai venushuivista, mutta tosiaan Venus oli tarkoitus aloittaa, koska kuusistohuivi on varmaan pakko huomenna aloittaa olosuhteiden takia, että on semmoinen helppo neule. Sitten tosiaan siisin sen Venuksen tuonne sunnuntaalle. Sitten housut varmaan maanantaina, sukat tiistaina, koska mulla alkaa se psykoterapia silloin, niin pitää olla jo joku semmonen, missä ei tarvitse hirveästi ajatella. Sitten keskiviikolla mä oon mekon ja torstaille oon tuon pannan merkannut, mutta katsotaan, voi olla, että aloitan sittenkin toiset sukat. Mua vieläkin epäilyttää se väri ja kun mulla ei oikein sopivaa lankaa ole semmoista, mitä olisi sopiva verran. Mut semmonen ajatus mulla on. Mutta näytän vielä näitä lankoja vähän paremmin. Elikkä toivottavasti nyt ei kauheasti rapise tuo. Mutta tosiaan näille olisi uudet versiot näistä tosiaan tarkoitus tehdä. Koska nämä on mun käytetyimmät lapaset, eikä tullut nyt hirveästi muutenkaan mulla näköjään käytössä ole käsineitä, kun kattelin, niin että kun täällä on näitä reikiä jo aika kivasti. Ja paikattukin on. Tuosta on itse asiassa parsittu vähän enemmän sitten täältä peukalontyveistä. Varmaan just kun taluttaa pyörää ja vettää pulkkaa, niin kun käy kaupassa, niin sitten kuuluu just tosta peukalontyveistä ja näköjään peukustakin. En tiedä, pitäisikö nää kuitenkin vielä parsia sitten, kun saa noin uudetkin neulottua, koska voi korkkaa niitä sitten kuitenkin vasta tammikuussa, kun on tuo lapaslaatikko menossa, niin vois nämä sitten mennä joulukuun ainakin. Mutta sen modauksen varmaan teen, että otan numero isommat puikot tähän kirjoneuleeseen. Tulee pikkasen väljyyttä enemmän. Voisi olla, että käsialakin on muuttunut tässä 2018, kun mä oon nuo korkannut käyttöön. Niin siitä on tosiaan tää jämäpussista. Mä en oppe sen enempää kaivelee. Mutta mä luulen, että mä lähden. Missä se nyt on se yksi väri? Lähden
tällä kompolla näyttää niin karseata, kun on pilvinen päivä, enkä jaksa näin lyhyille videoille valoa hirveästi säätää, mutta toi tummansininen, sitten toi limeän kautta ne on vihreä ja sitten tommonen tumma syklaami. Näillä varmaan lähden tänään liikenteeseen, mutta sittenhän täällä on vaaleanpunasta, vaaleanliilaa, nämä olisi aika kivat yhdessä. Sitten toinen kerää tätä. Ja sitten on näitä. Ehkä kaikki muut on Katian Baby Merino, paitsi tämä ja sitten tuolla jämäpussissa on kans muutakin. Nämä olisi kyllä aika kivat, mutta en tiedä onko näissä sitten tarpeeksi kontrastia kirjoneolla se, että se pitää sitten katsoa, kun tekee muutamat parit varmaan lisää. Ja sitten tekee jotain vähän erilaistakin ehkä. Mut näillä tosiaan olisi tarkoitus lähteä liikkeelle ja en mä tiedä. Onko mulla tähän nyt sitten muuta sanottavaa, kun ei ajatus kakkule hirveästi. Kuvio on tosiaan joskus Pinterestistä napannut. Ilmeisesti se on siellä edelleen, koska mä sellailin tuossa muutama kuukausi sitten ehkä Pinterestiä, niin näkyy siellä mun taulusatakansiossa, vai miksi niitä sanotaan, niin edelleen se kuvio olevan. Pinterest on kyllä vähän semmonen kaksipiippunen juttu, kun siellä monesti sitten törmää, että on laittomasti jaettu näitä maksullisten ohjeiden kaavioita. Esimerkiksi lumikarmitsaa. Mutta sitten joskus maks ehkä kertavuoteen yleensä, mitä mä sitä oon selannut, mutta sitten en oo viittinyt poistaakaan. Mutta varmaan nyt sitten kun ehkä on siirtymässä enempi kirjoneoleita, koska se sitten kun pitää keskittyä, niin vie sitten enemmän ajatusta pois muista asioista. Mut ei tässä varmaan tällä kertaa enempää, niin katsotaan sitten huomenna mihin asti mä pääsen. Joten ne on misi.